Niin? Sanopas nyt äkkiä, miten vitussa mä suutelen maata tästä kopista, saatana. Suutelet maata? Niin. Tästä kun mä kumarrun näin lentokoneessa tullessa, niin mähän lyön nokkani tohon lasiin. Ja se vääntyy tällaiseksi ja sehän on sian kärsä. Nauraa koko kardinaalikopla. Eikö se ole enemmänkin paavin tehtävä suudella maata? Ei se, Johannes, joka paikkaan kerkiä. Sen on kaikki abortit maailmasta torjuttava. Mahdoton homma yhdelle miehelle. Mulla on hieman kiire. Mun pitäisi vielä tälle illalle mennä seurakuntatalolle harjoittelemaan kirkkokoron kanssa Tuomasmessun resitatiiviosuuksia. Jaha. Mitäs sä meinaat siellä höpötellä sitten? No en mitään sen kummempaa höpöttele. Ajattelin heittää koko messun laulaa. Älä laula yhtään mitään. Se on liirum, laarum ja sellainen. Valitset sieltä simpsakan alton ja viet sen sinne seurakuntatalon alavessaan ja annat mulkun laulaa, perkele. Joo, mimosa ovelle pönkäksi ja vetelet toisella jalalla vessaa samalla kuin jylkytät, niin ei vonkuna kuulu. Se on varma, saatana. Kyllä mä meinaan ihan laulamalla hoitaa tämän messun. No älä sitten ainakaan sitä virhettä tee, että huudat kanttorille, saanko tölkin koffia, kun pitäis huutaa, että saanko tahdin bahja. Siinähän alkaa suu napsaa yhdellä jos toisella. Oon pari kertaa tehnyt sen virheen ja voin kyllä kertoa, että sanomista tulee. No niin. Hyvää jatkoa, jos ei oma riitä. Kiitos.